Hei taas ja tervetuloa seuraavan hengitysharjoituksen pariin. Tässä hengitysharjoituksessa lähdetään hakemaan nyt kehon chakroja, eli energiakeskuksia, joita on kaiken kaikkiaan 7 siellä meidän kehossa. Ja kerrotaan, että missä nämä chakrat oikein sijaitsee. Alimmainen eli Muladhara chakra sijaitsee häntäluun päässä. Toinen chakra eli Svastisthana sijaitsee häpyluun kohdalla. Kolmas chakra, joka on nimeltään Manipura chakra, löytyy navan seudulta. Neljäs chakra eli Anahata löytyy sydämestä, rintakehän kohdalta. Viides chakra eli Vishuddha löytyy kurkun päästä. Kuudes chakra, joka on nimeltään Aina chakra, niin sanottu kolmas silmä, sijoittuu tänne kulmakarvojen väliin. Ja seitsemäs chakra löytyy päälailta, puhutaan kruunusakrasta eli sahasrarasta. Eli häntäluu, häpyluu, napa, rintakehä, kurkunpää, kolmas silmä ja päälaki. Ja tässä on nämä kaikki 7 chakraa, jotka sijaitsevat meidän kehon keskilinjalla. Ja siellä kehon keskilinjalla niin se on myös nimeltään Sushumna Nadi, eli tämä suurin energiakanava, joka on suunnilleen oman peukalon kokoinen ja alkaa sitten sieltä alhaalta häntäluusta ja jatkuu ihan sinne päälakeen asti. Ja kun me lähdetään hengittämään tätä seuraavaa harjoitusta, niin hengitys tapahtuu edelleen sieraimen kautta sisään ja ulos. Ja nyt sieraimista alkaa myös 2 energiakanavaa. Toisen nimi on Iida ja toinen on Pingala. Iida on kehon vasemmalla puolella. Iida kutsutaan myös Chandra Nadiksi ja Chandra tarkoittaa kuuta. Kuu on elementiltä ja olemukseltaan tämmöinen viileä, pimeä puoli. Ja tämä oikean puolen Pingala Nadi on toisaalta nimeltään myös Surya Nadi, eli aurinko. Ja aurinko on taas olemukseltaan valoisa, lämmittävä ja energinen. Paljon liikkeessä oleva, kun kuu sitten taas liikkuu vähän hitaammin. Eli nämä on toistensa vastakohdat. Iida, kuupuoli, Pingala, aurinkon puoli. Ja nämä 2 nadia niin lähtee nyt kiertämään niin, että aina ne risteyskohdat, kun ne menee näin niin kuin makkaran lailla siellä meidän kehon sisällä, niin ne risteyskohdat, missä ne 2 nadia menee näin päällekkäin, niin ne on niitä chakroja, eli energiakeskuksia. Ja aina silloin tällöin niin sinne risteykseen niin saattaa tulla ruuhkaa. Ei kauheasti mikään liiku mihinkään suuntaan, vaan siellä on tukos. Ja nyt tällä seuraavalla hengityksellä me lähdetään sitten voimakkaasti avaamaan näitä energiakanavia, ennen kaikkea niin ehkä tukkosia risteyksiä, jotta saadaan chakra pyörimään. Eli sana chakra tarkoittaa pyörää ja se kuvaa hyvin sitä, että niiden chakrojen pitäisi olla siellä pyörimässä. Mitä voimakkaammin chakrat pyörii, sitä voimakkaammin energia liikkuu ja virtaa sitten kehon sisällä. Tätä hengitysharjoitusta, jota lähdetään tekemään, tätä kutsutaan myös pratyahara pranayamaksi. Ja pratyahara tarkoittaa aistien sisäänpäin kääntymistä. Eli tämän seuraavan harjoituksen aikana hyvin huomaat sen, miten se ulkoinen maailma pikkuhiljaa häviää. Ihan kuin sitä ei olisi enää olemassa, kun kaikki huomio, kaikki keskittyminen kohdistuu vaan sinne omaan sisäiseen maailmaan. Ja yritetään löytää yhteys nyt siihen pranan virtaamiseen. Ensin sieltä alhaalta häntäluusta kohti päälakea ja sen jälkeen sieltä ylhäältä päälaista takaisin sinne alas häntäluuhun. Ja nyt voidaan kuvitella, että keho koostuu erilaisista kerroksista. Se ensimmäinen kerros on sieltä häntäluusta sinne häpyluuhun. Seuraava kerros löytyy häpyluusta napaan. Seuraava kerros on navasta rintakehään. Sitten mennään taas kerros ylemmäs kurkun päähän. Mennään taas kerros ylemmäs sinne kulmakarvojen väliin ja vielä viimeinen kerros päästään sinne kattohuoneistoon eli päälaelle. Ja näin meidän tarkoitus kerros kerrokselta täyttää keho. Eli aloitetaan sieltä alhaalta. Ensin hengitetään se ensimmäinen kerros täyteen. Sen jälkeen toinen kerros, kolmas, neljäs, viides, kuudes. Niin että päästään ihan sinne ylös asti. Ja kun me ollaan koko kehon kerroksittain vaihe vaiheelta täytetty, niin sen jälkeen tasaisesti hengitetään koko keho ihan tyhjäksi. Palataan sinne pohjakerrokseen eli häntäluun. Ja taas uudelleen lähdetään hengittämään kerros kerrokselta.
pikkuhiljaa täyteen. Ja aina kun ollaan päästy yksi kerros, niin tulee ihan pieni tauko siinä hengityksessä. Sitten taas hengitetään uudelleen sisään. Pieni tauko, kun ollaan päästy kerrokseen ja pieni tauko. Niin voidaan ajatella, että meillä on hissi. Ja se hissi pysähtyy nyt joka kerroksessa, kun mennään ensin sinne ylöspäin. Mutta kun lähdetään sieltä ylhäältä alas, niin se hissi ei pysähdykään missään kerroksessa, vaan se tasaisesti kulkee sieltä kattokerroksesta alas sinne pohjakerrokseen asti. Ja kun me ollaan näin menty kerroskerrokselta ylöspäin 3 kertaa, niin sen jälkeen vaihdetaan suuntaa. Ensin se hissi nouseekin alhaalta tasaisesti ylöspäin, ja nyt kun se lähtee laskeutumaan sieltä ylhäältä, niin se pysähtyy taas joka kerroksessa. Ensin sieltä kulmakarvojen välissä, sen jälkeen kurkun päässä, rintakehässä, navassa, häpyluun kohdalla ja lopulta päädytään sinne häntäluun. Ja taas hissi pysähtymättä nousee ylöspäin, täytetään koko keho. Ja kun lähdetään hengittämään ulos, niin vaihe vaiheelta kerros kerrokselta tyhjennetään. Ja aina kun päästään siihen yhden kerroksen kohdalle, niin tulee ihan pieni tauko siinä omassa hengityksessä. Ja sitten jatketaan matkaa ihan sinne pohjakerrokseen asti. Ja näin tullaan 3 kertaa sieltä hitaasti alaspäin. Ja tässä on meidän pratyahara pranayama. Ja me aloitetaan nyt ensin 3 ujjayi-hengityksellä. Eli hengitetään 3 kertaa sisään ja ulos, jonka jälkeen pysähdytään ensin joka kerroksessa, kun mennään ylöspäin ja tasaisesti tullaan alas. 3 kertaa. Sen jälkeen vaihdetaan suuntaan niin, että tasaisesti noustaan ylöspäin, mutta alas tullessa pysähdytään jokaisen chakran kohdalla. Kun näin ollaan tehty 3, niin sen jälkeen vielä tehdään loppuun 3 ujjayi-hengitystä. Näissä hengitysharjoituksissa on helppo muistaa, että kaikki tapahtuu yleensä 3 kertaa peräkkäin. Mutta aloitetaan harjoitus. Hakeudut taas hyvään asanaan, eli istuma-asentoon. Lasket kämmenet lepäämään polvien päälle. Ojennat selän ryhdikkääksi. Venytät selkärankaan tilaa ja pituutta. Laita silmät kevyesti kiinni. Ja näin silmien sulkeutuessa annat kaikkien aistien kääntyä sisäänpäin kohti itseäsi. Laita suu nyt kevyesti kiinni. Rentoutat kasvot. Ja haet taas ensin yhteys omaan tämänhetkiseen hengitykseen. Hengitykseen, joka tapahtuu nenän kautta. Sisään ja ulos. Ja aloitetaan Pratyahara Pranayama 3 ujjayi-hengityksellä. Hengitä nenän kautta sisään. Hengitä nenän kautta ulos. Toisen kerran sisään. Ulos. Kolmannen kerran sisään. Ulos. Ja hengitä nyt häntäluusta häpyyn. Hengitä häpyluusta napaa. Hengitä navasta rintakehään. Hengitä rintakehästä kurkunpää. Hengitä kurkunpäästä 3. silmään. Ja 3. silmästä päälle. Ja tasaisesti hengität ulos. Annat koko kehon tyhjentyä. Annat hissin laskeutua alas häntäluun asti. Ja uudelleen vaihdetaan hengitä sisään. Ensin häntäluusta häpyyn, häpyluusta napaan, navasta rintakehään, rintakehästä kurkun päästä 3. silmään, 3. silmästä päälle. Ja hitaasti ja tasaisesti hengität nenän kautta ulos, annat koko kehon täysin tyhjä. Palaat häntäluun. Ja 3. kerta. Hengitä häntäluusta häpyyn. Hengitä sisään häpyluusta napaan.
Hengitä navasta rintakehään. Rintakehästä kurkunpäähän. Kurkunpäästä kolmanteen silmään. Ja kolmannesta silmästä päällekin. Ja taas hitaasti ja tasaisesti. Hengität nenän kautta ulos. Annat kehon tyhjentyä. Kuljetat huomion takaisin häntään. Vaihdetaan suuntaan. Hengitä nyt hitaasti ja tasaisesti häntäluusta ylöspäin. Tunnet, miten keho täyttyy, kasvaa ja laajenee. Pääset sinne ylös kattohuoneistoon pään päälle. Ja hengitä vaiheittain ulos. Päälaista kolmanteen silmään. Kolmannesta silmästä kurkunpäähän. Kurkunpäästä rintakehään. Rintakehästä napaa. Navasta häpyy. Häpyluusta häntä. Taas uudelleen täytät kehon. Hengität nenän kautta tasaisesti ja rauhallisesti sisään. Keho kasvaa, laajenee. Nouset ylös päälaille asti. Ja vaiheittain ulos. Hengitä ulos päälaista kulmakarvojen väliin. Kulmakarvojen välistä kurkun päähän. Kurkun päästä rintakehään. Rintakehästä napaa, navasta häpyluu ja häpyluusta häntä. Taas uudelleen tasaisesti täytät, hengität nenän kautta sisään, keho kasvaa, täyttyy, laajenee. Vielä viimeisen kerran tyhjennät päälaista kulmakarvojen väliin, kulmakarvojen välistä kurkun päälle. Kurkun päästä rintakehään. Tyhjennä rintakehästä napaa. Navasta häpyluu. Häpyluusta häntä. Ja kolme ujjayi-hengitystä. Nenän kautta sisään. Nenän kautta ulos. Toisen kerran sisään. Ulos. Ja vielä viimeinen hengitys sisään. Ja ulos. Ja voit avata silmät. Näin ollaan päästy pratihara pranayama loppuun. Miltä se tuntui harjoituksen aikana? Olitko kiinni siinä ulkoisessa maailmassa asioissa, jotka ympäröi sua? Kuulitko ääniä keho ulkopuolelta? Vai oliko kenties kaikki huomio yhtäkkiä kääntynytkin sinne sisäänpäin? Olit täysin keskittynyt siihen, mitä siellä kehon sisällä tapahtuu. Miten saat praanan eli energian ja elinvoiman virtaamaan siellä susunnanadissa? Häntäluusta kohti päälakea ja vastaavasti taas päälaista kohti häntäluuta. Luulen, että aika monen huomio kääntyy kuin taikaiskusta sinne sisäänpäin äskeisen harjoituksen myötä. Ja se on tosi hyvä merkki, koska silloin ollaan päästy taas etenemään asana-yoga-haaroissa yksi eteenpäin. Asana-harjoitus on kolmas haara, neljäs haara nimeltään pranayama, eli nämä hengitysharjoitukset. Ja hengitysharjoitukset avaa meille sitten väylän niihin seuraaviin haaroihin, eli viides haara on nimeltään pratyahara, eli aistien sisäänpäin kääntyminen. Kun ollaan saatu aistit kääntymään sisäänpäin, niin päästään automaattisesti kiinni siihen kuudenteen haaraan, joka on nimeltään dharana, eli keskittyminen. Me äskeisessä harjoituksessa keskityttiin siihen, että mitä me tehdään, miten energia virtaa siellä kehon sisällä. Ei olla tietoisia enää mistään muusta. Huomattiin, ettei mitään muut arkiset ajatukset tullutkaan sinne mieliin, vaan oltiin täysin keskittyneitä tähän hetkeen, siihen hengittämiseen, hengitysharjoitukseen, jota äsken tehtiin. Ja kun tätä keskittymistä saadaan vielä syvennettyä niin, että ollaan oikeasti pitkän aikaa läsnä siellä oman itsemme sisällä, siellä omassa tietoisuudessamme, niin puhutaan dhyanasta, eli meditaatiosta. Ja kun se meditaatio, siitä tulee pikkuhiljaa sellainen pysyvä olotila, että pystytään olemaan keskittyneenä
oikein koko ajan 24-7 toisin sanoen, niin sitten sanotaan, että tulee se valaistuminen eli samadhi, se viimeinen 8. haara koittaa. Ja tämä pranayama niin on siis väylä niihin seuraaviin haaroihin, pratyahaaraan, dharanaan, dhyanaan ja samadhiin. Eli hyvällä tiellä ollaan menossa ja äsken harjoituksen myötä jo ehkä sait aistit kääntymään sisäänpäin ja koit jonkinlaisen keskittymisen tunteen edes tämän harjoituksen ajaksi. Jatketaan taas harjoituksia ja niin kuin aina ennenkin, niin mä toivon, että tekisit tätä äskeistä hengitysharjoitusta itseksesi muutaman kerran. Jolle muistat, miten se harjoitus meni tai missä kohtaa ne kehon chakrat on, niin sitten vaan painat uudelleen tämän videon päälle, niin sieltä ne tulee opastettuna sitten tämä äskeinen harjoitus. Mutta mä lupaan, että kun näitä muutaman kerran on tehnyt ensin ehkä mun opastamana tämän videon avulla, niin näin jää kyllä aivan helposti mieleen. Ja silloin kun itse joutuu vähän miettimään, että mitä tässä harjoituksessa tapahtuu, niin se oma keskittyminen siihen vielä menee astetta sinne syvemmälle, kun ei ole enää sitä ulkoista ääntä, jota kuunnella, vaan nyt pitää todellakin kohdistaa se kaikki mieli siihen, että mitä tässä harjoituksessa tehdään. Ja näin se oma keskittyminen vielä entisestään sitten syvenee. Mutta oikein hyviä harjoituksia taas tämän seuraavan harjoitukseen asti.